Sitten mä
Susanna Ramonen kysyy, onko sun plääni muuttaa Japaniin pysyvästi? Katsotko itse ASMR-videoita rentoutuaksesi? On mun suunnitelma muuttaa ihan for good Japaniin. Eli Japaniin muuttaminen on tosiaan niin kuin se, mitä mä nyt ajattelen. Tai siis ajattelen, toivon ja haluan toteuttaa. Mutta siis mä myös näen, että
haluaisitko tulla haastatteluun? Ja mä oon ripusti ja mä tänkelin en siinä hetkessä, mä olin vaan todellakin jatkoin ripustamista. Sitten mä kävin haastattelussa ja sit mä olin siellä Peltipurkin tehtaalla ja ne soitti mulle, mä olin päässyt sieltä ja mä vihasin sitä duunia yli kaiken, se oli aivan kamalaa taas tällaista liikettä. Ja ne soitti mulle sitten telkkariohjelmasta, että me halutaan sut, sä lähet maailman ympäri matkalle. Ja mä soitin sinne varamiespalveluun. Mä en enää tule. Ja sit se oli siinä. Se ura hetkeksi. Ja kyllä mä oon sit tehty harjoitteluita. Mä oon tehnyt Aalto-yliopistossa tai Taikissa. Taideteollisessa korkeakoulussa. Ja sit mä oon rumpa musiikin edessä valokuvaajana. Ja joo, mä oon tehnyt siis niinku media-alalla. Ja sitten myyntihommia. Mä oon tehnyt nyt viimeiset 14 vuotta. Facebookista ja kävi ilmi, että se nainen on olemassa, mutta
isoja ongelmia. Ja se juontaa juurensa lapsuuteen, mutta myöskin siihen, että meidän perheessä ei hirveästi opeteltu niin kuin käsittelemään tunteitaan. Ja sitten kun me molemmat ollaan siskokaa silleen, että me ei olla opittu lapsena käsittelemään tunteita, me ei olla puhuttu koskaan kotona, että miltä minusta tuntuu ja tämmöisiä asioita, mitä sitten mä oon nyt aikuisiellä opetellut ja mun siskokin. Juoni.